Iso tanssi. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Hoho, neljä. Teletapit. Teletapit telmimään. Teletapit telmimään. Piivitaavi. Piivitaavi. Hipsu. Hipsu. La la. La la. Pai. Teletapit. Teletapit. Sanovat hei. Hei! Hei! Kisali! Hupsiis! Minne teletapit menivät? Hei hei! Eräänä päivänä teletappimaassa oli tanssin aika. Tanssin aika! Niinpä Laalaa ja Tiivitaavi tanssivat. Laalaa ja Tiivitaavi tanssivat! Hei! Miten taitavia tanssijoita. Iso hali! Iso hali! Iso hali! Sitten Hipsu ja Pai tanssivat. Hipsu ja Pai tanssivat! Hipsu ja Pai tanssivat! Tanssi, tanssi! Upsiis!
Wow! Hoho! Tiivitaavi! Hipsuu! Lala! Bye! Oh. Oh. Lala! Katsokaa! Hei hei! Me tanssitaan. Iso tanssi. Tanssiminen on kivaa. Me voidaan hyppiä neliöillä. Tanssi on paljon erilaisia. Pomppimista. Pyörimistä. Me voidaan ketkutella. Me voidaan tanssia kaverin kanssa. Hidasta tanssia. Ja nopeaa tanssia. Hassua tanssia. Pidän tanssimisesta. Pidän tanssimisesta. Teletapit pitävät tanssimisesta. Tanssi!
Teletapit pitävät myös toisistaan hyvin paljon. Iso hali! Iso hali! Teletapit nukkumaan! Teletapit nukkumaan! Ei! Hei hei, Tiivitaavi! Hei hei! Hei hei, Hipsu! Hei hei! Hei hei, Laala! Hei hei! Hei hei, Pai! Hei hei, Teletapit! Hei hei! Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei! Hei hei!